Moi! Me ollaan siis tuli Knits, vaan Katarina ja mun vieressä on... Aino. Moi! Tää on tämmönen pikainen video, kun meillä on ollut aika pitkä työviikko takana ja nyt on lauantai ja eikö tänään on viimeinen päivä nyt elokuuta on? Mm-hmm. Niin sit mulla oli kova into kuvata ja sit Aino oli se, että ei jaksa, että hän haluaa keittää teetä ja olla rauhassa ja sit mä ajattelin, että no jos mä tulen tähän sun viereen kuvaamaan, että jos se näyt taustalla, niin ei kai se haittaa. Ja sit änkes tohon ihan mun kylkeen kiinni. Niin Aino keitti teetä ja oli tässä hän on koonnut tähän niin kuin hänen muistikirjat ja sukan ja sit mä tuun tähän silleen, no jos se näyt siinä takana, niin ei se varmaan haittaa, eiks niin? Mut joo, meillä oli tällaista menoa täällä nyt. Niin sit Aino oli silleen, että no mitä kysymyksiä siinä neulettäkissä sitten, syysneulettäkissä oli, että jos nyt ei ole hirveän vaativaa, niin ehkä voit osallistua Niin. puoliksi pakotettuna. Me ollaan kuvattu tää varmaan 3 kertaa, kun mä tässä operoin jotain ihan sekavaa. Ihan vaan siis oikeasti väsymyksen vuoksi. Ja on ollut paljon töitä. Eiks niin? Kyllä. Mitä sulla on siinä teossa? Sukkaa. Mulla on toinen jo näin pitkällä. Oi vitsi, saaks mä vilauttaa tonne vähän? Saat. Onko se kauhean kovasti siinä keräskin? Ei. Hän on hieno sukka. Aurinko kehrää, eikö? Mm-hmm. Ja varpaista aloitettu ja tiedätkö tämän värin tai oliko se... Olisikohan se ollut ruiskukka, ruiskaunokki tai sitten se oli se sumu. Mä en ole ihan varma. Okay. Jompikumpi. Minkähän tää mahtaa tarkentaa? No, joo. Kyllä. Eli sä teet samaan aikaan 2. Mm-hmm. Joo. Ja mulla on sen semmoista nimimerkillä löytyy Instagramissa. Hän on Elsa. En muista hänen nimeään valitettavasti. Days Tea. Eli siihen tulee tämmönen käännetty sileä kaulus tohon. Niin teen Novitan linen love langasta. Ja sävyjä en muista, mutta kirjoitan tähän. Joo. Ja mä ehdin eilen yöllä iltavuoroni päätteeksi katsoa Annin tekemän neulettäkin, jonka on Wool Me Once Fibersin Laura tehnyt omaan Instagramin kohokohdista löytyy semmoinen tubepankki-ideoita. Ja kannattaa ehdottomasti käydä katsomassa, mitä hänellä siellä on ja ottaa ideoita, jos innostutte. Ja tehkää ihmeessä myös tämäkin. Ja tässä oli muistaakseni ehkä 6 kysymystä. Ja semmoista. Sullahan on muuten sun noropaita. Onko sä esitellyt sitä meidän videoilla? En mä muista. En mä tiedä, onko mä valmiina. Joo. En mä muista. Joo, mutta se on aivan ihana. Joo, nyt se on mulla ekaa kertaa, kun on tarpeeksi Ihana. viileitä. Tuo on ihana haljakki, kun sä oot tämmönen pehmeä. Tai siis oot se muutenkin pehmeä, mutta siis niinku, tää on niinku erityisen tämmönen ihana tuntunen. Mm-hmm. Ensimmäinen kysymys on, että millaiselta meidän neulesyksy näyttää? Varmaan aika rauhalliselta. Mm-hmm. On vielä vähän avoinna, että mennäänkö Virlanvoimaan Paimioon. Ja sitten meidän pari neuleystävää tulee lokakuussa meille viettämään viikonloppua. Onko muita mielessä, mitä sä ajattelet, että mitä syksystä? Varmaan semmoista kotoilua. Joo. Mä haluaisin tosi kovasti tehdä mun niitä keskeneräisiä neuletöitä valmiiksi. Et se on mulla semmonen, että mä en aio nyt ostaa lankaa, vaan aion tehdä keskeneräisiä valmiiksi ja katsoa mitä kaikkea löytyisi omasta varastosta. Semmosia. Onko sulla mielessä jotakin, mitä sä haluaisit tehdä tai haaveita tai muuta ajatuksia vai? Mulla on nyt villasukka-innostus. Joo, sehän on hyvä innostus. Mullakin oli vähän villasukka-innostus, mutta se vähän lopahti. Ai. No kun mä en saa millään jotenkin sopivan kokoisia sukkia itselleni tehtyä.
Tai tuntuu, että kaikki on liian pieniä. Tai että en oikein ole saanut niinku semmoista. Tai se tuntuu vähän pieneltä. Ja mä en ole kauhean villasukan tekijä, niin se on vähän semmoinen. Mutta olen aloittanut piirakkasukat, joka on tuon Palasia Arjastamme Riikan järjestämä kaala, piirakkakaala. Ja ne on siis piirakkasukkia ja semmoista. Toivottavasti niistä tulisi sopivan kokoiset. Mä vähän nyt mietin, että miten sitten se tehdään, että saadaan se kantapää siihen sopivan kohdalla. Mä oon siis kantapään kohdalla juurikin. Toka kysymys oli, että mitä aiot neuloa syksyn aikana. Ja taidettiin vastata siihen. Vähän joo. Mulla on siis tätä aurinkokerän sukkalankaa. Mä yhdet sukat jo tein tästä. Ja sitten on nää. Ja sitten mulla on langat vielä ainakin yhteen pariin. Niin. Sukkia tulossa. Joo, nää valmistuu aika nopeasti. Sitten mä ajattelin tehdä vielä ehkä lapaset tästä samasta langasta. Oi vitsi. Koska tää sopii niin myös käteen tää sukan alku, niin tuli mieleen, että vois kokeilla aloittaa lapasiakin täältä päästä. Totta. Niin. Se sellaista. Ja sitten mä haluaisin tehdä neuletakkeja Sama. monikossa, koska mä en mulla ei ole semmoista yhtä, että mitä ja millaista ja mistä langasta. Vaan mulla on paljon ajatuksia, mutta mä en oikein ole niistä vielä, että mitä mä aloittaisin. Joo. Niin mietin tässä samalla, kun teen sukkia. Aika ihanaa, sä vaan voit tuijotella ulos ja mietiskellä niitä. Oi vitsi. 3. kysymys on syksyn odotetuin neulejuttu. No, mulle varmaan se on se lokakuussa, kun nähdään meidän kavereita. Ja varmaan se, että jos löytyisi vähän enemmän aikaa neulomiselle nyt, kun heinä ja elokuu oli aika intensiiviset töissä, että tahtoisin taas tehdä enemmän videoita ja just olisiko vaan into kuvailla ja semmoista. Joo. Onko sulla jotain muuta, mitä sä haluaisit tuohon lisätä vielä? Sulla varmaan oli noin, mitä sä odotat, että saat tehdä niinku just noit uusia juttuja. Ja... Joo. 4. kysymys on parhaimmat hykkeilyvinkit. Mä en tiedä, onko mä kauhean hykkeihminen. Tai siis oon mä varmaan, mutta siis mä en ihan tiedä, mitä se tarkoittaa. Tai mikä, mä en ole sisäistänyt sitä ehkä niin silleen, että kyllä tämä se on sitä juttu. Onko sulla sellaisia jotain, että mikä olisi semmoinen hykkeilyhomma? Semmonen. No, mä tykkään tyhjentää tämän meidän keittiön pöydän. Et sinne mitään ylimääräistä. Sytyttää kynttilän, keittää teetä, tuijotella ulos ikkunasta ja neuloa. Joo. Se on ollut mulla nyt sellainen. Ja villasukat jalkaan ja villapaita päälle. Niin. Joo. Ja mä ehkä vähän on eri mielentilassa, kun mulla on tämmönen kesämekko. Niin. Meidän ystävä Anni, Ajatuksia Anni, tekee tämmöisen hykkekuvahaasteen. Muistaakseni se alkaa viikon päästä sunnuntaina. Ja kestää viikon. Ja sit siinä oli just niinku, hän puhuu meidän kanssa tätä asiaa. Ja sit et niinku, missä vaiheessa hän tekee ja semmoista. Ja sit sen innoittamana, tai mä tiedä, tuliko se sen innoittamana, mutta sait silleen, että kun mä olin kaupassa tai kaupungilla, että ostaisiko kynttilöitä? Tuliko se sen innoittamana, että niinku hykkeily alkoon? Ehkä ei ihan sen innoittamana, mutta kyllä mulla, ehkä osittain, kyllä mulla on ollut semmoinen, että mä jo odotan syksyä. Joo. Ja sitten myös silloin oli semmoinen vähän harmaa ja sateinen, pimeä päivä, niin tuli semmoinen tunne, että haluan valoa. Joo, totta. Ja mä en ole kauhean kynttilän polttelija ollut, mutta aina polttelee silloin tällöin kynttilöitä, että nytkin me on tässä, niin tosiaan ostin useamman kynttilän meille, että kyllä se hykkeily varmaan siitä lähtee. Mutta varmaan mun juttu olisi tää Annin kuvahaaste, että siitä vinkit ja intoa hykkeilyyn, että kuvaa sitä omaa tunnelmaa ja semmoista.
Joo. Ja käpertyy johonkin ihanaan lämpimään neuleeseen. Se on varmaan se mun seuraava vaihe. 5. kysymys on, että minkä uskot olevan syksyn hitti neule? Ja saanko mä vastata tähän ensin heti? Mm-hmm. Mä näen Iris Cardiganeja joka puolella ja musta ne on aivan ihania. Ja mä haluaisin ehkä myös tehdä sen. Kävin puuilossa siis ja se oli niin kuin näin lähellä, että mä en ostanut lankoja siihen, mutta sitä Dropsin Brushed alpakkaa. Mutta sitten mä olin silleen, että no, kun mä en ole ihan vielä varma, että tekisikö mä sen, ja mulla on keskeneräisiä. Mutta musta tuntuu, että sitä Iris Cardigania näkyy nyt tosi paljon, tosi monella, ja tosi monet tekee sitä. Niin mä luulen, että se on se, että mitä kaikilla on nyt puikoilla ja päällä. Et musta tuntuu, että se on semmonen niinku tosi suosittu. Haluaisitko sä tehdä sen? Mä en tiedä, mikä se on. Ai jaa, okei. Jotenkin. Joo. Ei, siis, ja varmaan tässä tulee se ilmiö, että jos niinku itsellä on joku juttu, niin sit näkee sitä kaikkialla. Tai että mä huomasin joskus ihan vaan tyylin kenkien kanssa, että kun mä etsin uusia kenkiä, sit mä kiinnitän ihmisten huomioon, että tuolla on hienot maiharit. Niin sit varmaan on just tää, että mä oon ihastanut siihen, että musta tuntuu, että mä näen sen joka puolella. Sen neulattakin. Onko sulla jotain muuta semmoista ajatusta, mikä voisi olla semmoinen hitti tänä syksynä? No ehkä semmoinen niinku jokavuotinen hitti. Yleisesti villasukat. Kun mä jotenkin ehkä en seuraa niin paljon tommosia trendejä. Tai Joo. niin, en mä tiedä. Niin, sä oot oman tien kulkija, kyllä. Mutta kyllä säkin saat semmosia niinku innostuksia ja inspiraatioita. Ei sillä, että niinku, siltä tavalla, mutta joo. Ja varmasti siis varpaista varten villasukat on se juttu. Eikö se ole tosi suosittua, että ihmiset tekee varpaista varten? Ehkä. En mä tiedä, miten ihmiset tekee. Niin, joo. Mutta mulle se on nyt innostus. Joo. Uusi innostus. Mä oon tehnyt 2 villasukat näin päin. Ja tykkään kyllä tästä tavasta. Joo. No, mun pitäisi kokeilla. Mä kysyin yhdessä Facebookin neuleryhmässä, siis se oli joku villasukkaryhmä, että onko teillä mitään hyvää ohjetta, että jos kengän koko on 41 ja tuntuu, että jalka on kauhean leveä ja on tosi niin kun, aloittelija villasukkien suhteen, niin onko jotain hyvää ohjetta varpaista varteen, että mä en oikein tiedä, että mistä mä niin kun lähtisin etsimään ja millaisen vahvuisella langalla kannattaisi ja niin kun, että mä oon niin jotenkin aivan silleen, että mä en tiedä yhtään mistä lähtisi liikkeelle. Niin sitten joku kommentoi siihen mulle, että miksi varpaista varteen, että en ole koskaan kuullutkaan enkä nähnyt. Ja sit mä olin vaan silleen, niin totta. Mut mä haluaisin kokeilla jotain uutta. Mä haluaisin kokeilla jotain uutta tekniikkaa. Et jos se olisi niinku helppoa ja hauskaa, niin haluaisin kokeilla. Mut jos teillä on mielessä jotain niinku ohjeita, mä en oikein tiedä, minkä vahvuisesta. Mulla olisi fingerin vahvusta ja sitten mulla olisi ihan niin kuin 7 veljestä, mistä voisin tehdä just varpaista varteen. Ja jos niin kuin, että miten se kannattaisi tehdä sitten. Et mun mielestä Ainokin tekee aika, niin kuin, sitä aika leveän tämän, mitä mä oon nähnyt, että monet tekee paljon kapeampia, mutta sähän oot paljon kenkiä käyttävä ihminen. Että niin kuin, mä en niin kuin hahmota sitä, että kun jollakin se näyttää tosi pieneltä toi pää. Eikö? Eikö sä teille enemmän kuin muut? Teen mä ehkä. En mä tiedä, mä en ole katsonut mitään ohjeita enkä silmukkamääriä sen enempää kuin sen käsityökekkereiden. Niin siitä ohjeesta mä aloitin. Okei. Et siellä on semmoinen perusohje. Joo. Että varpaista aloitetut villasukat. Okei. Ekat sukat mä tein sillä, mutta niin kuin, että katsoin kantapään siitä ja sitten aloituksen. Joo. Okei. Joo. No, mutta jos teillä on heittää jotain ohjeita ja vinkkejä, niin otan mieluusti vastaan, koska mulla on vähän semmoinen ehkä...
No epävarmuus villasukkien tekemisestä. Tai musta tuntuu, että mä en jotenkin osaa. Ja nyt kun mä oon yrittänyt tehdä, niin sit tuntuu, että ne ei jotenkin... Ehkä mulla olisi jotenkin paksu nilkka myös, että sekin on vähän sellainen, että olisiko helpompi tehdä varpaista varten, kun sit pystyisi vähän niin kuin lisäämään. Eikö sä sanonut sitä mulle? Joo, kun siis mä aloitin 10 silmukalla, mä loin 10 silmukkaa. Ja sitten mä tein levennyksiä niin kauan, kunnes musta tuntuu, että se on sopivan kokoinen mun jalkaan. Niin, Niin joo. sit siinä ei tarvitse ajatella sitä, kun se, että jos loisi aluksi aloitussilmukat Niin, näin, totta. niin sitten pitäisi tietää heti se, että paljonko on nilkan Niin. ympärys, että mikä Joo. koko on sopiva. Niin, totta. Niin sitten tässä se tulee sillä kerros kerrokselta. Niin, Että aivan, voi aivan. sovittaa ja sitten jättää siihen kohtaan mikä. Ja sitten mä huomasin, että tämmöinen niinku leveämpi kärki, no mä en ole tehnytkään kyllä kapeampaa, Niin, tällä ei varpaista aloitettuna, Niin. niin että se sopii mun jalkaan hyvin. joo. Mutta musta se on hyvä, koska musta jotkut villasukat näyttää tosi kapeilta. Ja sit ehkä se on vähän samaa, kun sä käytät niinku paljasilakakenkiä, että niinku varpaille tilaa, ettei purista. Ei saa puristaa. Niin, kyllä. Ehdottomasti. Joo. Tällaisia pohdintoja. En muista enää, että mikä oli kysymys. Ai se ehkä se hittineule. 6. kohta on tällainen kuin syksyinen neuleseurasuositus. Varmaan tapahtumat. Varmaan sieltä voisi löytää. Mietin sitä villavoimaa, että se olisi kiinnostava päästä sinne. Ja Annikin mainitsi omalla videollaan noin Novitan neulen näytökset, että Finkinon kanssa ne tekee yhteistyötä. Ja mun mielestä täällä Helsingissä on ollut Orionissa ja onkohan muualla ollut. Ja mua kiinnostaisi mennä sellaiseen leffaan neulomaan. Mm-hmm. Ja itselle helppoa ja mukavaa neuleseura on tietysti Aino. Ja sitten me katsotaan yhdessä neulevideoita. Niin ne on ollut hyvää neuleseuraa. Onko sulla muuta mielessä, mitä tähän vastaisi? No, äänikirjat on mulla aina semmoinen Niin, totta. mun neuleseura, jos Katarina ei ole kotona tai että on vaan yksin kotona. Niin, totta. Joo, eihän sen tarvitse, kun mä ajattelin tiiäks heti, että että tapahtumissa tapaa ihmisiä. Että sehän voi olla just joku hyvä kirja. Mutta varmaan äänikirjat on kyllä. Ja sitten mä katon kyllä kaikkia dokkareita, true crime dokkareita ja odotan, että Esiterfit alttarilla alkaa, koska kiinnostaa tällaiset hömpätkin tai tämmöiset enemmän hyvän mielen tällaiset helpot sarjat. Niin, joo. 7. kohta on veikkaa syksyn käytetyin neule. Onko sulla toi noropaita? Veikkaatko sitä? Ehkä joo. Joo. Kyllä. Onko muuta Tai mielessä? sitten joku huivi. Totta. En tiedä. Tai sitten villasukat. Villasukat on varma. Niin. Mä Mut se oli niin itsestäänselvyys, että Niin, se ei totta. edes tullut ekana mieleen. Totta. Hei, saanko mä näyttää vähän? Mm. Mä eilen illalla viimeistelin tätä tämmöstä, tai no siis ei tämä nyt ole vielä valmis, mutta tällaista huivia, joka on näkynyt muutamalla videolla. Anteeksi, tähän tuli Ainon kasvoille heti tämä. Mä ihmettelin, kun sä tänään kysyit, että pitäisikö se kastella ennen kuin sä teet sen reunan. Niin sit mä onko se jo niin pitkällä? En mä sanonut mitään ääneen, mutta siis vaan ihmettelin. Joo, tää on Malabrikon sokkia Martte-värissä muistaakseni. Ostin Tallinnasta Wool & Woolen kaupasta. Ja mä sovelsin tähän semmoista ilmaisneuletta, jonka nimeä en muista. Mutta siitä minä sain sitten sen niinku ohjeen tavallaan. Voin nyt ehkä kertoa tässä tämän systeemin, varmaan monet tietääkin, että siitä sitten sain sen ohjeen tavallaan neulo täällä päässä kaksi yhteen ja sitten tehdä täällä päässä 2 lisäystä. Silleen niin kuin molemmin puolin. Niin sitten siitä tulee tämän muotoinen, koska tähän mä sain idean Ainon yhdestä huivista, joka ei, se harmaa sävy ei vaan sovi mulle. Niin sitten mä tein tästä, ja tästä tuli tosi samantuntunen. Tää on saman vahvuustapaut se lanka ja semmoista niinku saman fiilistä.
Niin. Tää päättelin ja aion tehdä tähän Aicord-reunat. Tää ei nyt mene ihan 2 kertaa. Et, oliko se suun pikkasen isompi, että sehän oli 120 grammaa. No, mutta aion tehdä tähän Aicordit. Ja toivon, että tää on mun tämmönen hittineule. Oma käytettyjen suosikki. Tämmönen kevyt alkusyksyn, loppukevään huivi. Mutta mä en tiedä, mistä langasta mä teen Aicordit. Loppukevään. Joo, mä sanoin tarkoituksessa loppukevään, koska sitten mä voin käyttää tätä keväällä, kun lämpenee taas. Joo. Tai siis keväällä, kun lämpenee, eikä tarvii enää ihan semmoista tosi paksua kaulahoivia. Aivan. Joo, mä sanoin vähän huonosti. Toinen, mistä toivon, että tulee käytetyin neule, on, pieni keräputos, tällainen Meiju Kallion suunnittelema All Yellow neuletakki, mutta tämä on Retrosarjan Mondim-langasta. Tää on kyllä aika karheeta, että mua vähän jännittää se. Niin, täällä teen jo resoria, kun mä haluan, että se on semmonen suht lyhyt. Ja hihat puuttuu, tää nappilista puuttuu ja sitten mä haluaisin kirjoa tähän jotain. Eikö kirjonta ollut kans sulla semmonen, että se innostaa nyt? Niin. Tästä toivon sellaista. Ja muutenkin neuletakki jutut innostaa. Joo. Kaipaan niin jotain uusia ihania neuletakkeja. Joo. Tällaisia meidän kuulumisia tällä erää. Mä en tiedä, onko muuta mielessä? Muuta kuin, että jatketaan hykkeilyä ja kuvataan meidän... Siis musta tuntuu, että se on niin semmoinen seuraavassa jaksossa. Niin kerrotaan valmistuneita ja keskeneräisiä, mutta jotenkin se tuntuu niin vähän työläältä lähteä tekemään sitä, koska musta tuntuu, että niitä on niin paljon kaikkia. Että pitäisi niinku varata siihen hyvää aikaa, eikä silleen, että no niin, nyt tekee mieli kuvata. Vai mitä mieltä sä oot? Kerätä kaikki ja sitten miettiä sitä, että mistä langasta ne on tehty ja millä ohjeella. Niin. Ja, koska mä en ainakaan muista. Niin, totta. Joo, kyllä. Tällaisia juttuja. Mulla varmaan akuteimmin tuon neulattakin, kun saisin valmiiksi, niin se olisi musta jotenkin ihanaa. Ja sitten huivia mä odotan kovasti. Pitäisikö mun näyttää vielä nopeasti mun sukkahommat? Tässä on mun piirakkasukan alkua. Ja mä muistan lapsuudesta tämmöiset kirkkaanpunaiset piirakkasukat, niin sit mä halusin tehdä. Ja mä löysin, tähän on sitten mun on pakko neuloa Stashbuster-lanka myös, koska mä oon ostanut tän varmaan 2 vuotta sitten tän kirkkaanpunaisen 7 veljestä langan. Niin. Mut mitähän mä nyt olin sanomassa? Et lapsuudesta muistan tällaiset, niin halusin tehdä tällaiset punaiset. Mutta musta tuntuu, että tää on tosi jotenkin kapea. Mutta tähän sopisi sun jalkaan tosi hyvin, että mä en tiedä sitten. Että täytyy katsoa, kun sitä vähän blokkaa. Että onko teillä kokemuksia, että blokkaantuuko, jos olisi niinku sukkablokit, niin menisikö ne paremmin jotenkin? Vähän levähtäisi, rentoutuisi ne sukat. Meillä ei ole sukkablokkeja. Että jos niinku, se ei olisi niin tiukka. Ja mähän tein nää kuitenkin 3,5 puikoilla, että ei ole sillä lailla, että olisin tehnyt vielä pienemmille, ne olisi tullut vielä pienempää ja tiukempaa. Ja sit mä en ymmärtänyt sitä kantalapun, että miten mä teen sit samanlaista kuin tää kierretty oikein. Että sit tuli tällainen vahvistettu kantapää. En tiedä, siis näyttääkö tää sun mielestä vahvistetulta kantapäältä? Mutta näyttää eriltä kuin siinä ohjeessa. Se ohje näyttää aika samalta kuin tää resori. Varsin. No, kyllä sekin aika lailla näyttää samalta. Mutta musta näyttää vähän erilaiselta. No vähän eriltä, mutta kyllä se aika niin hyvin jatkuu siitä. Niin, sit mulla meni niin hermot loppua, että en halunnut tehdä sen takia kauhean pitkään, koska jos niin tulee ensiksi miten lanka riittää ja sitten, että mä tykkään ehkä enemmän semmoista lyhytvartisista, niin mä en oikein hahmota tätä. Tää on niin se vaikein kohta. Ja tässä vähän meni silleen niin maltti loppui, mutta toivon saavani nämä valmiiksi vielä. Ja luuletko, jos mä saisin nämä valmiiksi? Kyllä, varmasti. Jos ne on liian pienet mulle? No, sitten katsotaan. Sitten sinä voit antaa ne jollekin lahjaksi. Totta. Mutta mä haluaisin tällaiset punaiset.
Sitten mä voin tehdä toiset. Mm. Onko muuten piirakkasukista? Koska siis mietin myös, että onko piirakkasukista jossain ohjetta, missä olisi isompia kokoja? Tai että jos tää on 3,9 ja mä kaipaisin, että se olisi pikkasen niin kuin, miten sen sanoisi? No reilumpi, että jos mulla on 4,1 jalka. Mutta sitten mä oon nähnyt myös, että ihmiset tekee niin NS-miesten kokoa. Että eikö ne sitten ole paljon isompia kuin 3, tai siis varmasti on paljon isompia kuin 3,9 tai edes 4,1. Ja sitten mä mietin sitä, että miten se pitäisi sitten laskea. Mä oon niin tuore villasukan neuloja, että en ehkä osaisi tehdä sitä omasta päästäni. Kun tuossa se menee niin nätisti, että se kuvio on tuossa edessä ja sitten kantalappu on koko sen niin kuin takaosan mittainen. Ja sitten mä en ymmärrä, että missä kohtaa mä niin kuin lisäisin, ettei siitä kantalapusta tule liian iso. Tai siitä kuviosta. Jotenkin. Niin. Mutta en tiedä. Mutta saa vinkata, jos keksii. Ja muutenkin saa kirjoittaa kuulumisia. Olisi kiva kuulla kuulumisia. Että mitäs teidän syksyä ja ootteko te menossa johonkin tapahtumiin? Onko muita tapahtumia? No kädentaitomessut. Haluaisitko sä mennä sinne? En mä kyllä oikeastaan. Silloin kun me asuttiin Tampereella, niin mä kävin monena vuonna silloin, että mä menin heti perjantaina. Silloin se varmaan aukesi 10 ja mä olin siellä heti silloin. Niin. Tai 9, olisiko 10, en tiedä. Mutta silloin heti perjantaina, kun ne aukesi, niin silloin siellä oli sillä ihan siedettävästi ihmisiä. Yhtenä vuonna kävin lauantaina päivällä, niin silloin siellä oli ihan järkyttävästi ihmisiä. Niin sitten sen jälkeen mä en halunnut mennä, koska se on niin vaan hirveästi ihmisiä, että musta tuntuu, että mä en pysty hengittämään. No joo, voin vaan kuvitella sitä. Että mäkin olen joskus käynyt, mutta ei ole silloin, että mä olisin itse ollut aktiivinen neuloja. Että silloin niin kauan sitten joskus mun äidin kanssa. Ja me ei tarvita koskaan olla käyty yhdessä. Ei varmaan ollakaan. Joo. Olen käynyt yksinäni ja sitten äitin kanssa kerran. Joo. Juu. Kyllä. Semmoistiin. Ehkä se nyt on ehkä se meidän, niin kuin, että ehkä se villanvoima semmoisena pienempänä niin kivempana kuulostaa sellaiselta, että jos päästään menemään, mutta katsotaan sitä, miten menee. No, tällaisia. Että kertokaa ihmeessä, jos te olette menossa johonkin muuhun ja onko jotain muuta, niin kiinnostaa. Joo. Mutta opetellaanko me tähän? Kiitos kun katsoit. Ja kiitos kun kuvasit kanssani. Vaikka mä olinkin vähän tällainen, kuvataan. Sitten ei jaksa, kuvataan. Mä tuon sun viereen tähän näin. Sinkiranttiraikale. Niin onkin. Ai. Kiva. Musta oli ihan ollut sun seurassa. Joo, no niin. Nähdään taas. Moikka!